mutta vieläkään ei mitään sellaista ratkaisevaa uupumusta näy yhdessäkään juoksijassa. Kyllä kaikki näyttävät sen verran hyvävoimaisilta, että tässä on vaikka mitä vaihtoehtoja. Ja kas kummaa, nyt tapahtuu sitten se ihme, että Simo Vannas siirtyy kärkipaikalle, eli suomalaisillakin on jonkinlaisia ajatuksia, miten tätä juoksua jatketaan tästä eteenpäin. Ja näin syntyy pientä liikettä ryhmässä ja ennen kaikkea sieltä herra Erik Sjöqvist yrittää parantaa omia sijoituksiaan. Ruotsin Daniel Rangvaldson toiselta kierrokselta. Hän on tänä vuonna heittänyt 77-30 eli vain 4 senttiä omasta ennätyksestään. Ja nyt toiselta kierrokselta keihäs kaartaa aika hyvän oloisesti yli 75. Ei nyt ennätyslukemiin missään tapauksessa, mutta sen verran hyvä heitto on, että 76-07. Tietää hänelle tällä hetkellä 3. tilaa miesten keihäänheittokilpailussa. Eli Parviaisen ja Koskivähälän jälkeen Ruotsin Daniel Rangvaldson on nyt 3. 76-07. Se on muuten ihme, että Ruotsin keihästaso on niin pitkään ollut alamaissa, koska Ruotsillahan näitä perinteitä on sentään 100 vuoden takaa, kun oli Erik Lemmingiä ja kaikkia muita siinä välissä, Molan Lundqvistia ja kumppaneita, jotka olivat olympiavoittajia. Ja sitten tuli vielä näitä Knut Fredrikssoneja, jotka 50-luvulla pilasivat suomalaisten yöunet moneen kertaan ennen maaottelua ja maaottelun aikana sen jälkeen. Ja sitten oli Åke Nilssonia ja Patrik Budenia, mutta sitten se on katkennut aivan täysin. Ja nyt Simo Vannas näyttää, että nyt lähdetään sitä tekemään oikein tosissaan töitä, kun kerran muita ei kiinnosta. Ja hetkessä hän repäisee se 10 metrin johdon tässä kympin juoksussa. Joka tapauksessa voidaan ihmetellä sitä, että mitä on tapahtunut Ruotsin keihäänheitossa, mutta samalla voidaan katsoa tietysti, mitä Suomen keihäänheitossa tapahtuu, kun Aki Parviainen on 3. kertaa vauhtiradan päässä. 82-12 on Akin kärkitulos, 80-64 Jarkko Koskivähälä siis omalla ennätyksellään kilpailun kakkosena. Parviainen on taas kuntouttanut ja säästänyt olkapäätä, nyt menee sukellukseksi kyllä. Ja keihäs kaartaa jälleen pikkaisen päälle 80 metrin. Pysyykö Aki siellä sitten viivan paremmalla puolella, kun siinä sukellus tulee? Ei pysy, vaan se on yliastuttu heitto. Simo Vannaksen hetkellinen rykäisy sai vähän aikaan hämmennystä siellä kärkijoukossa, mutta ei mitään sen kummempaa. Nopeasti se on nykäisty takaisin tämä ero. Ja palataan tähän, sen verran tähän Ruotsin keihäänheiton tilanteeseen vielä, että Ruotsissahan tietyllä tavalla nämä muutamat lajit ovat nousseet nyt viime vuosina sitten aivan uuteen nousuun. Eli tietysti Christian Olssonin johdolla 3-loikka, se on selvä asia. Kaisa Bergqvist on tehnyt korkeushyppypaikalla selvää jälkeä. Ehkäpä siinä on kuule semmoinen tilanne, että tämä keihäänheitto ei Ruotsissa ole tällä hetkellä niin sanottu mediaseksikäs laji. No kyllä se sitä on sitten, kun saadaan tarpeeksi hyvä urheilija siihen. Se on heti seksikäs silloin, kun saadaan hyvä kilpailija siihen, mutta tällä hetkellä siis se ei ole. Natalia Kilpeläinen 3. loikkapaikalla. Ja jää kyllä nyt aika kauas 14 metrin viivasta, eli todennäköisesti 13 metriäkin tekee tällä hypyllä tiukkaa. Ja Kilpeläisen tilanne 3. loikassa on se, että hän on tällä hetkellä kakkosena 13:10. Nyt tulee 13:09, hän jää sentin parhaasta tuloksestaan ja on edelleen siis kakkosena. Ei mitään hätää silläkään kilpailupaikalla. Ja tässä mennään nyt sitten kaikkea muuta kuin seksikästä vauhtia, nimittäin nyt se meni aivan kävelyksi, kun Vannas hetken pelästytti porukkaa. Ja näin on vaihteeksi sitten Erik Sjöqvist nyt johtajan paikalla. Saa nähdä kuinka kauan, koska edelleen tehdään ryhmätyötä. Ja nyt ohitetaan aika pian Juha Helsteen kierroksella. Kaikki muut tässä ryhmässä ovat käyneet ainakin lyhyen hetken kärkipaikalla, paitsi Samuli Vasala, joka ilmeisesti haluaa säästää sen kunnian viimeiselle